Karina Kivilahti, aloitetaan vaatteista. Mitä sulla on tänään päällä? Kiitos. Mulla on tänään Alexandre Vauthierin jakku ja sitten housut. Ja vanha Dan von Fürstenbergin paita. Mutta muuten niin, Alexandre Vauthier on se, jota esimerkiksi Taylor Swiftillä oli Oscarissa ja muuta. Mutta mä vaihdan kohta, kun mä lähden tuohon Drag Queen tuomaristoon. Sitten mä laitan Balmainin sellaisen glamorous iltapuvun. Mutta Alexandre Vauthier on nyt kovimpia nousevia merkkejä Ranskassa maailmassa. Ja sitten Giuseppe sanoo, otin kengät. Totta kai. Wow, mitä pidit näytöksestä? Mitä jäi mieleen? Se oli erittäin hieno. Se oli se, että täällä oli aika paljon kotimaisia merkkejä. Ei ole mitään moittimista. Se oli hyvin tehty. Mutta se, mikä oli aivan mieletön, oli Oona Kivelän tämä. Kun Oonahan on tankotanssin maailmanmestari. Ja Oonan isoäiti on mun äitini hyvä ystävä tär. Ja mä oon tuntenut Oonan vauvasta. Ja muutenkin tää oli tosi kiva, Valtteri Torikka. Ja kaikki, tää oli hienosti tehty. Tää oli tosi hienosti tehty, et kiitos. Ainahan tää on hyvin tehty. Joo, tosi kiva tulla. Ja täällä on hirveän hyvä fiilis, oikeesti kauhean hyvä fiilis. Et kiitos, että on saanut tulla ja hyvä plaseeraus, se on ihanaa ja kaikkea hyvää, mutta mun pitää kohta lähteä drag showhun. Kiitos kun tulit, mutta hauskaa drag showta ja illan jatkoa. Kiitos. Arja Saijomaa on myös tuomaristossa. Joo. Hauskaa iltaa. Kiitos samoin, hei.